8-2. Oikeastaan yllättävänkin railakkaat luvut Eräviikinkejä vastaan täällä ensimmäisessä kotiottelussa. Vai mitä, Juha Kurki? Kyllä, peli oli tasaista, että luvut kääntyi meillä sitten kolmannessa erässä selkeä. Että se on yleensä salibändin pelit normaalistikin, että harvoin tulee tiukkoja voittoja. Mikä teki KV:sta näin paljon paremman? Me oltiin viisikko puolustus. Peittopeli ja tietysti meillä on mun mielestä maailman paras maalivahti Noora Laakso vielä luukulla, niin se antaa hyvät avaimet sitten lähteä vastaiskuihin ja voittaa pelejä. Miten joukkueet pelasivat? Mitkä olivat joukkueiden taktiikat? No, meidän oma pää on tiukkaa viisikkopuolustusta ja semmoinen nopahtava tuplave vastustaja taas levitti pakan 2-2-1 aika auki, niin niiden tilojen hakeminen väliin on meidän päätä vastaan niin paljon vaikeampaa. Ja vastustajalla sitten tietysti tappioasemassa joutui vielä enemmän avaan peliä, joka mahdollisti näiden 8 maalin tekemisen sitten. Julia Ruostila, millainen oli Eräviikingit? No, Eräviikingit oli semmoinen tosi aktiivinen. Kyllä ne tuli aina pallolla hyvin tonne meidän päähän ja sitten oli hyvin mukana tuossa, yritti saada hyvin aktiivisesti palloa meiltä, mutta kun me tajuttiin, että meidän pitää liikuttaa sitä palloa vähän nopeammin, niin kyllä me sitten onnistuttiin pääsemään tuonne maalipaikoillekin. Ja siitä ne varmaan tuossa kolmannessa erässäkin syntyi, että laitettiin palloa enemmän liikkeelle ja oltiin pallollinen joukkue, niin siitä ne varmaan tulikin. Mikä oli parasta KV:n pelissä? Varmaan just se, että me oltiin pallollisesti tosi aktiivisia, että me pidettiin palloa, niin silloinhan niitä maaleja tulee, kun sitä palloa pitää. Ja puolustus oli kans tosi hyvä, että vaikka kakkoserässä tulikin pieni tommonen romahdus, niin me hyvin tsempattiin toisiamme ja saatiin sitten uudestaan se puolustus kuntoon. Mitä parannettavaa jäi? Se maalipaikat, että pitäisi laukoa enemmän sinne maaliin ja just maalia kohti, että aika usein just vedettiin sitä veskaa päin tai sitten yritettiin sinne yläkulmiin, missä sillä oli kädet jo valmiina, niin maalipaikkoissa se viimeistely olisi ihan hyvä, jos siitä saisi vähän paremmin. Niin vetoja tuli kyllä kiitettävä määrä itse asiassa. Joo, meillä tuli tuossa ainakin kolmannessa edessä ja siinä, jossain kohtaa siinä kakkosessakin tuli tosi paljon niitä, että olisi sitäkin voinut viimeistellä paremmin ja tälleen, mutta ei sitä aina onnistu. Käydään läpi lyhyesti nuo erät. Miten ensimmäinen erä sujui? Se oli ehkä kahtiajakoinen. Ensimmäinen erä sujuu todella seesteisissä merkeissä. Puolustuksessa ei höntyily, pallolla tehtiin vastuullista ratkaisua ja peli näytti niin kuin todella kliiniseltä, että tehtiin niistä paikoista, mistä pystyttiin. No okei, muutama paikka ammuttiin turhaan ylös, että nähdäkseni oltiin selkeästi parempi ensimmäinen eräs. Siinä erän lopulla sitten Eräviikingit pääsi paremmin kiinni. Se näin näistä, koska me puolustettiin sisältä päin ja meidän viisikko oli tiivis, niin se on ihan sama, pitääkö kaveri palloa laidoilla vai mitä. Että se ei vaikuta pelin kulkuun oikeastaan mitenkään. I have here Diana Klavan. How was the first period? It was good for us. We scored 2 goals, so pretty good. How it was compared to expectations? I must say, I didn't thought we going to come so strong, but we did really good. You scored first time in the league. How you feel about that? I feel pretty good. I didn't expect to that, but I want more now. How to keep this 2-0 and what to improve in the second period? We have to be more careful with the ball on the defense and score our chances on the goal. Sitten toinen erä. Ensimmäinen erähän meni KV:lle 2-0, mutta toinen erä meni sitten Eräviikingeille yhden maalin marginaalilla. Joo, eli no, maalit oli kaikki kolmet siinä erässä, oli aika onnenkantamoisia sinänsä, mutta pelillisesti Eräviikingit oli pallolla paljon parempi ja me päätettiin sitten luopua pallosta hyvin aktiivisesti, niin kuin sitä sanotaan, että peli unohdettiin se pallo vastuu ja jouduttiin konttaan koko erä oikeastaan. Että peittoja taisi tulla se yli 20 siinä erässä, että se kertoo meidän viisikon tahtotilasta, mutta unohdettiin, että mitä me osataan, eli pallon liikottelu. Miten peli kehittyi tähän kakkoserään, avauserään verrattuna? Mia Wallenius. No, alkuerä lähti meillä ihan hyvin samalla lailla, miten pelattiin se eka erä. Rohkeasti ja oltiin paljon pallolla, mutta sitten Ervi sai vähän otetta tuosta pallosta ja oltiin aika paljon tuossa meidän karvis omassa päässä. Vähän on suljettu tänään ohi pallostakin välillä. Joo, kyllä se vie vähän polttelee ehkä sitten kolmanteen erään vie vähän huolellisemmin. Mitkä ovat ne keskeiset jutut, mitä parannetaan? Täytyy vaan luottaa siihen omaan peliin ja ottaa toi pomputtelu pois ja ottaa pallo haltuun.
päätöserä, ehkä vähän numerot sentään imartelevat 5-0. No, päätöserässä peli oli hyvin tasainen. Ihan 50-50 meni maalitilanteet ja kaikki, mutta taas se, että me otettiin pallo vastuun ja liikuteltiin kaveri jo takaa jo asemassa, niin pakko avata peliä ja me käytettiin ne isot raot sitten paremmin hyväksi ja tehtiin ratkaisut siihen. Julia, miten sinun mielestäsi päätöserä sujui? Paljon paremmin esim. Tuohon kakkoserään verrattuna, että me oltiin just paljon enemmän pallollisena ja siitä ne varmaan tulikin ne maalit sen takia, kun saatiin palloa enemmän ja erävinkin, että sitten joutui puolustamaan, niin sitten siinäkin väsyi, niin saatiin sitten paljon enemmän niitä maalipaikkoja just sen takia, kun alkoi väsymään porukka. Yksi risti, kaksi, kumpi parempi milläkin osa-alueella vai menikö tasan? Puolustus ja maalivahtipeli? Yksi. Eli KV:lle se hyökkäys? Yksi. Viimeistelyn tehokkuus? Yksi. Fysiikka? Risti. Henkeen taisto? Yksi. Kaksinkamppailut? Risti. Pallonhallinta? Kaksi. Yrittelijäisyys? Yksi. Mikä yllätti? No siis ainakin se, että kuinka kovaa erävinkin, tai no ei se oikein yllättävää, mutta kuitenkin, että ne tuli tosi kovaa tuossa kakkoserässä enemmän päälle ja tälleen. Mutta ainakin se, että saatiin tsempattua just toisemme niin semmoiseen jamaan, että saatiin kolmannesta erästä paljon paremmin irti ja sitten noustiin sieltä. Ei nyt tappio-opetusta kuitenkaan, mutta silleen noustiin tosi hyvin ja saatiin sitten pallollista peliä tosi paljon. Oma peli, kaksi maalia, toinen tosin tyhjiin, mutta ansiosta sekin. Itselläkin oli se viimeistely välillä semmoista aika hataraa, mutta kyllä se kaksi maalia lämmittää aina ja sitten kun joukkuekaverit tsemppaa, niin mikäs siinä sitten. Ottelun tähdet, kultaa. Kultaa menee Julia Ruostilalle, että joka paikan, pelipaikan mimmi tossa noin, että pelas puolustaja, sentteriä ja hyökkää ja maalivahtia itse asiassa ei pelannut. Hopeta Lyylimaija Toivolalle, että peittopeli oli aivan omaa luokkaa tänään, että varmaan Lyyli keräsi 20 mustelmaa siellä jo. Pronssia sitten menee meidän maalivahti Noora Laaksolle, että tärkeissä paikoissa, missä peli olisi voinut kääntyä, niin tuli ne tarvittavat kopit sitten taas. Että seuraava peli on Oulussa, sinne ensi viikonloppuna suuntaa bussi. Mitäs mietteitä SSR-aita vastaan? No oikein innolla odotan peliä. Että mä kyllä uskon, että lähdetään ihan yhtä samanlaisella innolla kuin tänäänkin pelailee. Että vaikka onkin vähän kauempana peli, jos on Oulussa, niin kyllä mä silti niin kuin tsempataan itsemme jo valmiiksi bussimatkallakin ja sitten saadaan kaikki irti, sitten päästään pelailemaan. Joo, Ouluun lähdetään. Sieltä on hyviä muistoja paljon, että eiköhän sieltä tuoda pari pistettä. Tietysti yllätysmomentti ei ole enää, että jos tänään eräviikingit yllätty kuinka kova nippu me ollaan, niin se ei ehkä enää toimi Oulussa. Että siellä pitää vääntää heti alusta lähtien sitten kahta kertaa kauheammin. Että